Ison talo Antti ja Rannanjärvi. Ison talo Antti ja Rannanjärvi. Kato, terve. Mun ääni on nyt ihan maassa, mutta älä pelkää, ei tämä tartu. Minä olen parasta aikaa lääkekuurilla. Kylläpäs onkin sun ääni ihan matalana nyt. Kyllä sinun täytyy olla kuule varovainen ja hoitaa itses kuntoon, ettei mene vielä huonommaksi. No, kuule, ei tuo sinunkaan ääni kyllä ole ihan normaali. No, eipä kyllä, eipä kyllä. Sulle on varmaan käynyt toisella tapaa kuin mulle. Mikä sun ääni on käynyt? No kato, minä ajelin tuossa polkupyörällä, nimittäin miesten polkupyörällä. No, mitä se miesten pyörä kuuluu ääneen? No kyllä se kuuluu. Katos, kun minulta lipes molemmat jalat polkusimilta ja putosi tangolle. Ai joo, minä tiedänkin. Jos toinen jalka lipsahtaa polkusimelta, niin ääni nousee 1 oktaavin. Jos molemmat jalat lipsahtaa, niin ääni nousee 2 oktaavia. Niin se justiin on. Kato, minulta lipes molemmat jalat ja mittausten mukaan ääni nousi tasan 2 oktaavia. Kuule, vippaa mulle sun polkupyörää, jos se auttaa mun ääneen. Missä sun pyörä on? Tuolla se on ulkona. Yhden